Noniin, täällä ollaan Vantaan Hakkilassa. Äilees VJ-sarjan 4. osakilpailua. Täällähän on erikoisuutena se, että meidän rata on vihreä. Me ollaan 3 kierrosta ajettu betonilla tai vastaavilla pinnoilla, liukkailla pinnoilla. Ja nyt meillä pinta vaihtui. Tekonurmea. Oi. Hämmentävää. Hyvin erilaista. Täällä menee kaikki eläimiä. Näettekö, tuosta pilahti joku näätä äsken. Tämähän on siitä hyvin erikoinen pinta, että tännehän on niinku helppo tehdä muun muassa pinnan muotoja hieman. Niin tuolla näkyy pikkasen tuossa matossa noissa baanoissa, noissa mutkissa niinku toisen röykkiä. Siellä on niinku maton alle laitettu levyjä ja kaiken näköistä sekajätettä, mitä täältä nyt on löytynyt. Kun ei ole vaipparoskista jaksanut viedä, niin se on laitettu tonne alle. Se tekee tästä nyt vähän tällaista niinku offroadia enemmän, mitä se betonilla ajaminen ehkä on. Siinä mielessähän tää sitten taas on monen mielestä vähemmän offroadia, että tää ei ole liukas. Tää ei ole niin liukas, mitä betonilla ajaessa on. Treenit on tosissaan ajettu. 2 treenikierrosta, seuraavaksi lähdetään ajaa alkueriä. Paikalliset kuhat taitaa viedä. Se on, kun pinta on sen verran erikoinen, niin se on aika monen etulyöntiasema. Mutta meikäläinen allekirjoittanut itse asiassa kärjessä. Kärki 8, Salmela, Lempiäinen, Ullakko, Gabrielsson, Saarinen, Niko Saarinen, Konsta, Matilainen, Oskari ja ruotsalainen Lauri. Täällä on ihan hyvä määrä porukkaa. Niko Moli, hyvää päivää. Miten teillä menee tänään? Kaikki on vihreätä, rata on vihreä ja pitki on vihreä, kaikki on hyvin. Noniin. Ja kiva päivä, paljon ihmisiä ja tosi rento hyvä meininki niin kuin aina täällä Hakkilassa. Kyllä, se on just näin. Joo, tässä on tosissaan meillä niinku uudesta päästä harrasta ja sitten täällä on vähän kokeneempia. Mä taisin olla 8. Lauri 8, ruotsalainen. Mikä meininki? Ihan jees, vähän hävettää kyllä. Toi Oskari pääsi tuossa 7. No mut treenejä vastaan, eihän silloin vielä tässä kohtaa väliä. Kyllähän se aina vähän se kasvojen menetys, niin se on vaikea saada takaisin. Joo, meillähän on tää näädäks muotoutunut ihminen täällä. Hirveä häse taas päällä, auto ihan levällään. Mikä meininki? Ei mitään normaalista poikkeava. Siinä on nyt, ei oo oma auto, ei oo omat sähköt. Onko sulla itse asiassa mitään omaa? Mitäs teit eilen illalla? Söin siipiä. Söitkö kamikatse-siipiä? Ei tällä kertaa, nyt meni ihan XX-hottina. Mikä on päivän tavoite? Ettei niin paljon. En tiedä mitä tosta pitäisi kysyä, että saatais jotain vastauksia. Tervetuloa munkin puolesta tänne Vantaan Hakkilaan. Nyt on 2 alkuerää ajettu ja 1 on vielä jäljellä, jonka jälkeen aletaan sitten ajamaan finaaleita. Auto ja kuski on tänään toiminut kyllä huomattavasti paremmin kuin aikaisemmissa kisoissa. Mulla oli tulokset 7 ja 7, joten on 7. tällä hetkellä. Mennään ajamaan viimeinen alkuerä ja katsotaan, että pääsisikö tällä kertaa viimein suoraan A-finaaliin ilman nousufinaalia. Alkuerät on ajettu. Viimeinen ei mennyt mulla ihan niin hyvin. Mä tein 2 sekuntia virheitä, jotka tiputti mut siis 4 sijaa. Eli mä olin 11. Mutta se ei haittaa, koska mä lähden silti 9. A-finaaliin. Niin kuin Kimi sanoi, niin finally. 6, 5, 4. Niin, lähdetään liikkeelle. Kiitoksia, kuka oli ottanut voittavilla suliseksi ja saman tien oli katsomassa, että olisi sijoituksia saatavilla. Se on kyllä muillekin kaput selkeästi ladattu ihan niin kuin kunnolla, kun kaasua painaa niin autot sisään. Ja olisiko vielä vaihdettu uutta rengastakin alle. Aika sopivasti jutella, että on kuitenkin yhdellä sarjalla tähän asti. Aikaa ei ole finaaleihin. Hyvin pysyi Jami siinä Karrin perässä, niin kuin Joona. Sitten vähän alkaa nyt Kristian jäämään Lauri siinä sitten yrittää isot piirteet, jotka hoitaa tää koti. Lähdetään Viikalle, Ruudulle. Salmela johdolla. Gabrielsson, Lempiäinen, Ullakko, Saarinen, Kuuset, Matilainen, Kekkonen, Lausua. Ruotsalainen ei, kun se oli ruotsalainen, onkin toiminut tuolla Ullakon kanssa samasta vauhdista. Nyt siellä Ullakko kaataa, saataan saman tien ruotsalainen. Ei ole siitä iloa, että kaveria kiinni, kun tulee oma sinne samaan paikkaan. Ei voi oppuu koko päivänä. Mitä haluat sekaan kellosta? Kaari hopeisella nostolla vielä tätä. Menee nyt tähän suoralle.
Siinä on Javier nyt yrittänyt kiinni eroa ykköstä hakkaa enää. Pyrkyykö Javier haastamaan sitä 15 kakelossa. En tiedä, jos Sarja ja Javier vielä kierrokselle, mutta menee siinä. Menee Javier jo sen verran leveä. Ei aika tulee täyteen tältä kerroksella maaliin. Sarvi tietää. Javier toisena, Lehtiäinen kolmantena. Kuka tulee sitten neljäntenä. Se on Saarinen sitten. Uakko. Sori. Joo. Tauko. Jaha, ja taas mennään. Viimeinen finaalikierros lähössä. Kattokaa miten hieno sunset. Tää on kaunista tää RC-autoilu. Tosta kun oikein tahtoo ajaa auringonlaskuun, niin ei muuta kuin laitetaan hynnä tonne suoran päähän, avataan ikkunat, kyllä sinne pääsee. Mennään tuolta ottaa Näädältä kommentit. Nää. Golfipeli kesken. Äijä ei saanut mukiin. Ei saanut, ei tuu Holy mitään. six. Ei tuu mitään. Äijä on ihan skeida. Tossakin. Sama kuin RC:ssä. Miten sulla on päivä mennyt? Sä olit ekas finaalissa viimeinen. Onks tullut yhtään nousujohteista? Tokas mä olin 8 ja nyt mä olin 4. No niin, kyllä se siitä. Hitaasti ja epävarmasti. Just. Ja normaaliin tyyliin. Ei tässä mitään uutta. 3 finaalia ajettu. Mitä meillä menee? No, toka meni ihan hyvin, ne muut ei niinkään hyvin, mutta hei, sentään mä oon finaalissa. Tiedätkö mistä se on? Hobe. Sun hiukset on sun silmille. Niin, ne on kyllä taas vähän silmillään. Vauhti on tullut takaisin, ei voi muuta sanoa. Joo, kannattaa kasvattaa Fleda. Kristiani, mitkä renkaat sulla on? Mulla on kuule dartit, että nyt ei ole minipinnei tällä kertaa. Anteeksi katsojille. Ei voi mitään nyt. Mä oon pahoillani. Se on hyvä, että sä tälleen niin kuin julkisesti sanoit anteeksi. Viimeinen finaalikierros alkaa nyt. Tai itse asiassa on käynnissä jo. Ja vielä on 3 alaspäin jo aika lailla avoinna, mutta siihen asti on Kakkosesta. 2. Ei muuta, kun mennään katselemaan vähän tuota actionia tuolta radalta. Mennään tosissaan. katsomaan, joo. Nää lähtee nyt taistelemaan tästä finaalin voitosta. En tiedä, yhtään ei ole hajoa, että mikä on B-finaalissa tällä hetkellä tilanne. Että Ei ole kyllä mitään kärryä. Kysytään tosta nopeasti, että Kysytään. Pottonen, hei, numero 1 mies. Mikä on B-finaalin tilanne? Mulla on 2 voittoa ja Nikola 1 voitto. Siellä on kaikki, peli on auki. Ja näin lähdetään liikenteeseen. Lähdetään vähän, tuleeko pahoja kasoja. Heti sinne ajellaan joku. Oho, toivottavasti tuli videolle, kun mulla on tää zoomi, niin miten sattuu. Katsotaan vähän mikä meillä on täällä tilanne. Pottonen selkeästi ottaa kärkipaikan haltuun. Siinä menee Pottonen. Oiva, sit siellä on suoralla tapahtumaa. Suora ohi. Nyt käy kyllä huonosti, koska Niko Saarisella oli tietääkseni 1 finaalivoitto alla. Olisi vaatinut tästä toisen finaalivoiton, että olisi mitään mahista ottaa finaali omiin nimiin koko päivän osalta. Nyt kuitenkin lähtee hakee seuraavaksi sitten jotain 8-sijoitusta tuolta ylikorvelta, mutta siellähän ja osutaan. Nyt menee paljon aikaa, nyt ollaan taas letka hännillä. Nyt on vähän ehkä liikaa yritystä. 4 minuuttia ajoaikaa jäljellä. Pottonen toissaan kärjissä, sitten Oiva. Siinä on niinku kärki kaksikko. Sitten on suoran päässä Suomen mestari Nuri. Ja tuolla on tuo meidän mediaguru itse. Yrittää tulla tänne paikan päälle katsoa, että mitäs mä tänne mikkiin puhu. Kärjessä edelleen taitaa olla Pottonen. Pottonen tulee tässä ja Oiva aivan siinä kannassa kiinni. Ja Mose jatkaa tästä. Oiva on kyllä hyvä tuossa painostamisessa. Pottonen kyllä pitää linja hyvin kiinni. Se on tosi tasainen kaveri ajamaan. Mutta Oivalla on kyllä semmoista tietynlaista ätäkkiä, että se saattaa kyllä onnistua painostamaan kyllä virheeseen. Ero pysyy kyllä samana. Nyt ehkä pikkusen lähempänä ollaan kuitenkin. Joo, eipä tota eroa hirveästi pienemmäksi saa, kun muuten oltaisiin jo ohi. Niin. Tosi vähän ohituspaikkoja tässä baanassa, että noni, tuli pieni virhe Oivalle. Se antaa vaan enemmän syytä ajaa velluja. Noni, nyt tuli kaato. Oi, se maksaa sijoituksen. Oranssiauto nousee kakkoseksi. Nyt Ylisen on iso Mikko virhe. taitaa olla siinä. Eli Niko on tällä hetkellä letka hännillä ja olisi tarvinnut tästä sen voiton, mutta kyllä tämä nyt näyttää vähän huonolta Nikon kannalta tää Joo, finaali. kyllä jos nyt Pottonen vaan ajaa maaliin asti, niin kyllähän se voitto se tulee, mutta se, että voitto tulee, niin se vaatii sen, että sen maaliviivan yli ajetaan kuitenkin. Että Kyllä, ja mielellään vielä 5 minuutinkin jälkeen. kyllä, suoraan sinne meni auto kuule seinään asti. Sinne hävisi. Kyllä lens. Kaveri Kyllä lähti. pakata auton sinne. Oi, ja Noni, Oiva on noni. ja nyt on tilanne päällä. Ai että.
Oli, taisi olla jo itse asiassa yli se edellä tossa kohtaa. En mä tiedä, pitää katsoa videoreplay aikanaan. Nyt on muuten Mäkinen uudestaan missä sattuu. Eikö Mäkinen osu ja joku muu on nuri. Ja se oli Pottonen! Ei kun tultiin maaliin. Niin, tultiin maaliin. Hirveetä draamaa, vaikka Oli kyllä, niin autot seinässä ja kato sinne uudestaan. tulee uudestaan. Mitä täällä tapahtuu? Saadaanko vielä kerran, kun mä en vieläkään osunut kameralla? Aikamoinen finaali. Kyllä Mutta nyt lähtee. lähdetään ajaa viimeistä A-finaalia. Oi. A-finalisteja. Nyt vähän lämmittelemässä. Tässä näkee, minkälainen kattaus meillä tässä finaalissa on. Jopa Näätä on finaalissa. Ensimmäinen lähtöluku jää tyhjäksi. Karri on hoitanut homman jo. Teemu jo 3 voittoa. Ei sitä hirveästi tarvitse selitellä. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Näin lähdetään liikkeelle. Kauppiaista lähtee viemään luttaa. Letkuun ennen siinä oranssilla on takana. Pikkasen jää nyt letkuun kiinni ja kauppiaista pääsee tämän karkuun. Ullakko siitä sitten lentäjät takana ja sitten tulee ruotsalainen. Saarinen, mutta nyt on sitten lentäjäinen Lutulanko pääsevä päästä. Siinä oli monta sijaa ja kakkonen nousee Kristian Ullakko. Se oli siinä Lauri Ruotsalainen. Sitten siinä näyttäisi olevan Kotka Saarinen nyt 4. Aika tiiviissä letkassa kakkospaikan kamppailu kärkeen parannu. 3 sekunnin päähän jo. Näyttää siltä, että kakkospaikan kamppailu on kiinnostaminen, niin katsellaan sitä pikkasen menee Laura. Niin sanotusti nenälleen tuossa hässäkään lähtissä, että saa seikattua vielä. Auto menee vähän aikaa etukertaa, mutta nyt menee isosti sitten ruotsalainen pieleen pääsuoralla. Saa kuitenkin jollain yhden kaupalla auto takas rentailemaan, mutta näyttää siltä, että nyt menee paljon autoa ohi. No, kun siellä on Oisulla noussut nyt kyllä 4. Ruotsalainen siinä Laurian takana. 3. Konsta Saarinen. Konsta on saanut Haatasen Joonalta Porin lainaa. Jos nostaa tutulle toi väritetty sijoittuu siitä. Kärki 3. Menossa pääsuoraan nyt. Näyttää nyt siltä, keskialue löytyy, mutta se muutama kyllä häviää, mutta hienosti menee taas sitten. Nyt sitten lenkiä sillä uusvirheessä tulee Matilainen ohi. Matilainen nousee ja sitten Kankila menee vähän tuon reunaan sillä leheet. Siellä papin päällä ei saa sitten pänkistä oikein vauhtia. Ivalkaan. Siellä pystyy Kristian iskemään. Kun lähdetään kolmospaikan kamppailussa mitallikierrokselle. Aika tulee täyteen. 6 sekunnin päästä. Sieltä tulee Ullakko ohi. Äijä korokke isossa hypässä. Katsotaan pystyykö pitämään. Pystyy, koska ruotsalaiselle tulee virhe. Aina vähän liian läheltä letkoa ja auto kaatuu ja näin. Kristian kappaa sen kolmospaikan. Ruotsalainen sieltä maaliin 4. Sitten Laurila tekee hienon ajon ja tulee viimein 6. lenteessä tämän maaliin. Hyvä ajo. Kaikenlaista. Hei, viimeisen läpillä menit vielä Niin. 6. paikan taisit ottaa. Nyt on se hetki, kun kannattaa Vai käydä 5? No en minä tiedä, jonkun paikan otit, mutta Jonkun yhden paikan. ylempänä kuin aikaisemmin. Katsotaan. Eipä ollutkaan. Sä olit varmaan maalis joka tossa. Niin, sen mä takia. varmaan olin. Joo, ne lähti just viimeiselle kierrokselle. Joo. Tässä No. oli taas RC-medialla ihan kännissä. Kyllä. Nyt mä hävisin Niilolle ja Laurille, mutta ei voi mitään. Sä voitit mut. Ai kokonaistuloksissa? Ehkä. En kai. Ehkä. Eikö sulla on 5-7-7 ja mulla on tyyli 5-6-9? Käydään tarkistaa tilanne. Aika tiukkaa matikkaa. 5-6, niin totta, mulla oli 8 joo, kun näitä keskeytti silloin, totta. Joo. Kyllä se voitti. Niin siinä kävi, tällä kertaa näin. Tasapisteet, mutta parempi kuski.
Voi sen niinkin sanoa. Joo. Kotietu. A-finaalissa tänään 10. Joonas Kekkonen, 9. Oliver Kuuse, 8. tänään Oskari Matilainen, 7. Niilo Laurila, 6. ja kultainen ananas tänään Lauri Ruotsalaiselle ja ensimmäinen palkittava tänään 5. Konsta Saarinen, 4. tänään Kristian Ullakko, 3. tänään Joona Lempiäinen, 2. tänään Jamil Gabrielsson, TGU 3 voittoa putkeen, Karri Salmela vakuuttavaa tekemistä. Onneksi olkoon. Joo, tervetuloa sunnuntaihin, eli nelivetopäivää. Me ollaankin ajettu jo alkuerät, eli kisapäivä aika pitkällä. Mä otin 4 ja 4, eli mä lähden A-finaalin 5. sieltä, mikä on tietysti pikkusen parempi kuin eilen. Auto on toiminut tosi hyvin, ei mitään valittamista siinä. Nelkuilla nyt noin röykyt on vaan pikkusen paljon vaikeammat, eli noissa finaaleissa saattaa nähdä aika paljon semmoisia erikoisia kaatoja. Seuraavana lähdetäänkin sitten ajaa finaaleita ja katsotaan, että miten käy. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. A-finaalissa tänään B-finaalista noussut 10. Sammy Pojalin, 9. Aleksi Reivan, 8. Oliver Kuusen, 7. Veikäläinen, 6. Oivo Metsola, 5. Oskari Matilainen, 4. tänään Kristian Ullakko ja podiumille sitten Konsta Saarinen 3. Toiseksi tänään Karri Salmela, tänään voittoon Jamil Gabrielsson.